Tervetuloa uuteen videoon ja nyt pelataan Patrigaicia. Tässä on kaikki mun skinit, mitä mä tällä hetkellä omistan. Ja millä sitä lähtisikö? Joo, mä otan tän. Joo, mä otan tän. Mennään tällä seuraavaan matsiin. Niin siis jos haluu ländää jonnekin hyvään mestaan, niin tää on hyvä paikka. Joko tää, tai sit jos menee tähän, koska sit jos haluat kruunun, niin tästä sä pääset niinku lähelle sitä kruunua. Mä yleensä ländään tähän, koska en mä tiedä, ländään. Koska no niin. Pääsihän me peliin. Kattokaa, tässä on tää hyvä. Menee tähän katolle. Me lähdetään nopeammin. Ja sit tästä voi vaan hypätä alas. Katsotaan missä olisi jotain hyviä aseita. Noppa hyökkäämään. Siitä. Tulihan se sieltä. Yes. Näillä. Mikä tulee tuohon näytölle nyt, niin niillä pystyt päivittämään asetta. Sitten tuolla, missä toi näkyy toinen ase. Ei jääkään. Niin tuolta sä niin näet, että mitkä panokset sun aseeseen menee. Ja tuolta mä näen, että nämä panokset menee mun aseeseen. Ja tossa. Tossa tää hiili. Ja otetaan tää armoja, kun ei muutakaan. Hiili hypätään tänne. Tuolla on sininen toi panssari. Okei, tuo kruunu on nyt lähellä. Ilmoitus. Yritetään mennä huomaamattomasti. Ei se mua näe. No. Mitä? Joo, mä lähden vapaata. No. Oho. No se hiilaa. Just. Muuten kommentoikaa mikä teidän enkka monta tappua te yleensä saatte matsissa. Mun enkka on tällä hetkellä 15 vai 16 vai onko se itse asiassa joo, oliko se 14 itse asiassa. Lännen päästään peliin. Mitä se on? No. Siitä helposti 2 tappoa. En ole sanoa täältä. Niin, sitten. Ja arvoja. Yeah! Nyt oli. Hiili. Nyt kun mulla on 12 panosta, niin ladataan. Ja nyt mulle tulee 32 ja mä saan tehdä tän. Okei. Tää vähän aina lagaa, kun mä näytän tälleen videota. Niin, nyt jatkuu pelit.
Ei tää peli oo tosissaan. Mä just fightasin 2 taistelua. Tässä oli 2 peliä. Noin. Näin. Saatiin heti tää armori tästä. Tää utsi. Sitten minä otan kalkkunan perään. Kalkkunaa mulla näytät. Niin siitä vähän iltapalaa. Ja mä otan. Mä en saa ottaa panssarin palata. Noniin. Tää on jo valmiit. Voi ehkä tuu. Tai en tiedä. Mä näyttelen. Koko 2 peliä. Otettu tuolla utsilla. Niin. Koihtelua. Meillä on Franu tonne. Eiku mitä? Franu. Mitä mä oikein sanon täällä? Heitetään Franu tonne. Just. No saatiin tuolla Franulla. Saatiin toi hengiltä. Otetaan vähän granuja tosta. Mä oon kruunut on tullut peliä, jos mä oon pelannut tätä peliä. Niin oho. Niin mä en oo pelannut, voittanut yhtäkään matchia ilman kruunuja, koska mä olin aina hakenut sen. Noin. Ja nyt mennään tässä ottaa kruunu. Jos tässä olisi jotenkin hyvässä mestas. Nyt mä saisin heitetty nää granut siihen. Ja. Tätä myös tarkoitetaan. Sitten ei kaikkea yhden, niin jos tulee joku toinen. Puunäkki. Mitä tulee kaikkea? Puun. Vuoden 3 pistaan. Pedro. Niin kukas? Ja koita saada. Ei juttu. Nostaa just. Toinen tulee takaa. Ne. Joo. Aseen. Ei, niin varmaan. Mut sit jos panokset loppuu, niin saa sitten vähän huonompi homma. Tai niinku mulla on nyt loppunut. Otetaan sitä kalkkunakypärä tosta. Normaalisti mä oon välillä ollut eka tuolla kruunulla, mut nyt ei oikein. Mä panen silloin sen takia, kun mä niinku menen sinne suoraan. Silleen, että mä en luuttaa tai mitään edes ihmeellistä luuttaa. Noin! Herra, tuolla on hyvä. Noniin. Jee, nyt on hyvä. Kiitos. Noniin. Joku on maksanut. Nyt kun sais ton kruunun, niin olisi hyvä tilanne. Mä saatan.
Se on kuitenkin paljon damage mitä kekkosta. Sitä alkoi kartamaan. Otetaan. Älä tule nyt selättää joku jännä. Tietenkin. Laitetaan tällainen ja sitten otetaan vielä yksi peli ja sit vois loppua tää video. Noin. Katsotaan mitä tulee. No gemi. Vielä 5 gemiä tarvittais, niin me saatais toi yksi pyörä. No sieltähän se tuli. Saadaan enää yksi. No niin, katsotaan mitä tulee. Jotain hyvää. No. Tällainen. Katsotaan mitä tulee. Joku uusi skini. Uusi. Mä en muista, että onko mulle. Tietenkin mulla tää. Ja yksi peli vielä tähän päivän päätteeksi. Kyllä se meihin vähän damagea teki, sillä se häunikolla. Damagea teki. Mitä mä sekoilen täällä on? Noniin. Oho, siitä. Noniin. Noin. Ja sieltä. Nyt oli. Niin. On. Mitä saatiin työstää? Noniin. Noin. Sieltä. Nyt päivitetään tää legendaarisesti. Ja nyt otetaan toista varovasti. Mitä? Ottaako se damagea? Tossa ei ainakaan niin. Niin, että se ottaa. Otatko mä hiilailen tässä? Tänään hiilailen. Hau. No. Nyt toivotaan kukaan ei tuu selkään tai mitään. Nyt. Sieltä. Ja nyt on käytetty ykkönet taas kerran täysille. Nyt otetaan random video, jotka löytyy YouTubesta. Niin. Mutta jos tätä nyt sattuu joku katsomaan, niin ehdottakaa puhelinpelejä tai no ihan sama mitä vaan pelejä mitä pelais. Ei tarvitse välttämättä olla puhelinpelejä. No nyt! Kuole! Hehe, voitin. Ei siinä mennyt kuin puoli tuntia, että voitetaan eka peli. Oho, ei enää uudestaan. Siis kiitos kun katsoit videon ja se olisi nyt tässä.
toinen video nyt ollaan saatu tänään kuvattu. Ja kiitos kun katsoit ja se olisi ensi video. Moi moi! Moro!